Maapallo syntyi isolla pamauksella joku 13 miljardia vuotta sitten. Vielä isompi pamaus tuli, kun keksittiin some. Mut tasan tarkkaan 13 vuotta sitten syntyi lapsi, joka on ehkä ainoana tällä planeetalla pidetty täydessä somepimennossa. Tän lapsiraukan nimi on... Mette, hei, oot sä hereillä? Paljon onnea vaan. Lopeta. Please sano, että toi ei oo oikeessa. On se oikeassa. Hei. Nyt on sit sos niitten mun synttärijärjestelyjen kaa. Mä nukahdin eilen illalla kesken kaiken. Mitä sä sit sait hoidettua? No, en mitään. Sulla niin on se ADD. Joo, no mun kanssa pitäis kopsaa läksyt nopea. Vadelma valkosuklaa, sun suosikki. Tette, meillä on koe. Okei, meillä on 18.00 lahjat ja kakku ja 18.30 kepparivarusteiden workshop, eli hepoille kisoupu tässä meihin. Näistä tulee ihan sikahienot. Oikeesti Siiri, mitä mä tekisin ilman sua? Okei. Ne tulee ihan just. Okei. Voinko katsoa, että onko kukaan laittanut viestiä? Ei edes Amanda. No, eikö sieltä Snapista näy niin sieltä kartalta, että missä kaikki on? Siis aika moni on tähtikujalla. Amandakin on siellä. Häh? Joku royaltin tapaaminen. Funky Barbie, covered in pink and red. Sanonkohan mä niille väärän ajan tai jotain? Tää Seiskan royalty, se on joku snappiryhmä ja siihen kuuluu vaan meidän kouluun kuuleimmat seiskat. Voitais tehdä tälleen vielä uudestaan. Moikka. Oli hyvät bileet. Tärkeimmät kuin mun synttärit. Anteeksi,Jessikalla oli sellainen Dayspa-juttu, josta oli live-striimi. Silloin 2000 seuraajia, niin oli pakko mennä. Kuka on Jessica? Kuuluuko sekin tähän royaltiin? Jessica on tyyliin royalti. No, voitaisko vaikka minä ja Siiri päästä siihen? Eihän sulla edes oo snappia. Ja royaltiin kutsutaan, ei sinne noin vaan mun mielestä ainakaan päästä. No, miten sä sit muka pääsit siihen? No, kesällä yksi mun lip-sync räjähti TikTokissa. 1, 2, 3, I don't know who else to be. Ehkä siksi. Tai sit mä vaan muuten vaan royalty-vetti. Ja me ei. No, ehkä tän olisi pitänyt kesällä käydä bileissä eikä tuunaa jotain keppareiden martinginaaleja. Sanoo keppihevostalli taikatalikon perustajajäsen. Niin mä en ole enää mukana. Älä viitti. SM:t on tulossa ihan kaikki. Asiat ei ole niin kuin ennen. Me ollaan nyt seiskoja. Ehkä sunkin pitäisi tulla someen, niin jengi taas tietäisi, kuka se edes on. Mette, kyllä me selvitään tästä. Mepe ja Sirppu niinku aina. No mitä nyt? Eikö sain vaan kuittauksen? Han farttiin.
Farttiin. Fundamental Analytical Research in Technology. Se on aina tiedonluokka. Sä siis jätät mut yksin. Fartin takia. Se on parina päivänä viikossa meidän koulussa. Sittenhän mä istun kaikki tunnit ja välkät ihan yksin niin kuin joku luuseri. Tässä on kyse mun koko tulevaisuudesta. Siiri, ei tää voi mennä näin. Mä en anna tän mennä näin. Something to keep us. You know what? I think the moment you step off the plane, you'll be greeted by a tropical breeze. Imagine your Äiti, toes in the mä oon nyt 13. On aika. Aika? Mihin? Sä tiedät kyllä. Hei, me on puhuttu tästä. Sä et ymmärrä, mitä some tekee sun aivoille, sun keskittymiskyvylle, sun... Siis sama, mitä se on tehnyt sulle. Ai mitä? Siis mä oon somessa vaan sen takia, että mä pidän sitä tiliä, joka käsittelee älypuhelinten vaikutusta nuorisoon. Eli jos me tsekataan sun ruutuaika, niin siellä ei ole mitään muuta. Ei nettikauppoja, ei äitiliniryhmää, ei onko Sami Kurronen sinkku googlausta. One, two, three, I don't know who else to be. 4, 5, 6, like they say I can't be fixed. 1, 2, 3, your attention's all I need. 4, 5, 6, don't let it slip. I don't have any favorite. Just give me any time. Even if it hurts a bit, I think I will be fine. 24/7, all I do is procrastinate, procrastinate. My lesson. 24/7, all I do is procrastinate, procrastinate. Perfection. 1, 2, 3, I don't know who else to be. 4, 5, 6, like they say I can't be fixed. 1, 2, 3, your attention's all I need. 4, 5, 6, don't let it slip. Hei sinä, haluaisitko sä olla that girl, mut et oo there quite yet? Mun nimi on Bella L, ex-näyttelijä, influenssari ja definitely that girl. Kommentoi mukana, niin saat 30-day accessin mun Glow Up-haasteeseen. Tehdään susta the best version of you, cause you are absolutely incredible underneath all that less incredible stuff. Tuu mukaan! Rise and shine! That girl starts her day with sitruunavesi ja aurinkotervehdys. Hop hop! Nyt tehdään susta royalty. The sunrise hits my face like pouring whiskey on a